Tervetuloa Etelä-Pohjanmaalle. Se on Etelä-Pohjanmaan henki tässä, joka sulle jutteloo, joten nyt korva tarkkana. Muutama sana näin alkuun meistä ja meidän komiasta maakunnasta. Me eteläpohjalaiset olemme ahkeraa ja yrittelijästä väkiä, joka tekee sen, minkä lupaa. Me olemme tehneet tänne omin käsin vuoren ja järvenkin, kun sellaisille tuli asianmukaista tarvesta. Eteläpohjalainen on kuin tuo kaksivuoninkinen talo, vankka ja luotettava, komia kattella ja avosylin vierahat tyköhönsä ottava. Me olemme eläneet täällä vuosisatoja lakeuksia kattellen. Se on tehnyt sen, mutta me katsotaan aina vähän kauemmas ja laajemmalle kuin muut. Saappahan kärkiä korkeammalle ja eteenpäin. Mennehiä ei jäädä murehtimahan. Jos joku on mennyt vikahan, oon siitä opiksi ottaneet. Vaan sellaista täällä on harvoin päässyt käyvähän. Meillä on täällä sellainen tapa, mutta tehdään, eikä vaan piestä suuta ja selvitellä joutavia. Eteläpohjalainen kertoo, mitä komia on nyt keksinyt ja miten sitä voi taas yhdessä lähteä katsomahan. Trossaallahan silloin, kun sellaiselle on paikka. Ja melko usein meillä on. Hiljennyppänyt hetkeksi. Kuuntele ja asettaudu alolles. Tuolta talosta kuuluu pelimannien komia soitto. Ja nokkahan kantautuu pohjalaisen pitopöyrä herkkujen tuoksu. Niin on kotousta tuo. Vaan sinne me ei nyt mennä. Lähdes följyhyn, niin käydähän vähän tossa sivuummalla. Etelä-Pohjanmaa on muutakin kuin pelkkä lakeus. Ja lakeus on isos kuvas kokonainen mielentila. Se on tapa olla, elää ja puhella. Ja vaikka meidät tunnetaan erityisesti meidän lakeurille levittäytyvistä lukuisista pellostamme, on täällä paljon muutakin luonnonkaunista. Tumman viheriää mettää. Näitä kirkasvetisiä jokia, joka aina joskus kevääsin tahtoo karata ulos uomistansa. Reheviä soita ja kirkkaan sinistä taivasta, jota kattellaan. Kuunteleppa, kuinka tuo joki solisoo ja linnut laulaa mettän puissa. Täällä sä voit rauhoittua ja antaa sierus levätä. Käydä vaikka soutelemassa tai ihmettelemässä sen vanhan häjyyn mylläämää silmän kantamattomiin aukeavaa kiviteltua. Kiire ei oo. Kohta pääsemme katsomaan, mistä meidät todella tunnetaan ja mistä tuloo maamme maukkahin vilja. Tässä se nyt on. Kulkijaa horisonttiin asti tervehtivä lakeus. Tuules kauniisti tanssiva kultainen vilja ja sinne tänne muistoksi menneestä ajasta jääneet sitkiät ja harmaat larot. Täällä jokaisella on tilaa hengittää, tilaa tuntea, huokaasta helpotuksesta ja olla juuri niin kuin itse haluaa. Täällä on tilaa unelmoida ja ajatella rohkeasti. Ja jos sä uskallat antaa tälle lakeuden lumolle luvan ottaa itsestäs vallan, niin se tekee suhunkin tilaa. Suositellahan lämpimästi kokeilemahan. Kattoppa tuota merenlailla vellovaa peltoa. Kuinka se raskas aalto rauhoittaa mieltä. Tai käännä silmäs lakeuden kantena olevalle taivahalle, jota kurkiaura halkoo. Vapauden riemusta nekis sulle huuteloo. Niin on täällä hyvä niiden olla. Vaan sitten kun tuloo sellainen olo, että tekee mieli jatkaa matkaa, niin lähäritähän toki. Seuraavaksi päästähän katsomaan, että mitäs kaikkia muuta Etelä-Pohjanmaalla on sulle tarjota, kuin pelkkää kaunista luontoa, hiljaisuutta ja tilaa. Mä oon ollut aina kovasti sosiaalista väkiä ja kovia touhuamahan. Nyt sä oot tullut elämysten parihin ja pääset juhlimahan. Täällä sulle on tarjolla oikea pohjalaisen palvelun tarjonnan pitopöytä. Lakeudella on aina tehty kovasti töitä ja sen jälkeen on juhlittu yhdessä. Ja kun me laitetaan juhlat pystyhyn, niin ne on sitten kans komiat. Joka kerta.
häjylyt me ollaan jätetty historiaan ja nykyään meidän menoustunnelma on turvallisen välityön ja rento. Momma vieraa varaasia ja palvelema kaikkia eteläpohjalaisen persoonallisesti ja laadukkaasti. Se on meille kunnia-asia. Momma aina tykänneet tehdä täällä asioita kunnon porukalla. Se on meidän salaisuutemme sille, että me saadaan aikaan isoja asioita ja komeita tuotteita. Sellaisia, jotka jää mukavasti mieleen. Tuu vaikka itse katsomahan ja kokemahan. Ei siis pelkästään näyttäytymähän raitille tai festivaalien vippikatsomuhon uures mekos tai pairas, vaan heittäytymähän tunnelman vietäväksi. Silloin vasta tiedät juhlinees eteläpohjalaisella tyylillä ja tunteella. Sä oot nyt päässyt kokemahan muutamia Etelä-Pohjanmaan ihmeitä virtuaalisesti. Mutta saadakses todellisen kuvan lakeuden ainutlaatuisesta avaruudesta, meidän eteläpohjalaisten vieraanvaraisuudesta ja täällä pidettävien tapahtumien laadusta, suosittelen lämpimästi paikan päälle tuloa. Me otetaan sut avosylin vastahan ja pidetään hyvänä. Kaikin tavoin. Joten tervetuloa Etelä-Pohjanmaalle ympäri vuoden.